Arvoisat kuulijat, halusin tehdä väliin raportoida täältä omalta kesäasunnoltani. Kuten kuulette, suuri kello, seinäkello tikittää taustallansa, kun Tellervo on kuorsaamassa päiväunia ja mulla on aikaa puhua tähän mankutavooniin. Jaa, että mitä kuuluu? No ensinnäkin mä olen nukkunut koko kesän melkein nokka Tellervon kainalossa. Toinen asia, mistä mä haluan varoittaa teille on se, että äläkää rilatko sitä lehmänlihaa, jos ne tulee vielä hulluksi. Hyvää lomaansa.